No niin, elikkäs joo, tervetuloa myöhäisen illan videoon. Kello on siis 9:30 tällä hetkellä. Ja tänään sitten pelataan Geometry Dashia, mutta me vedetään näitä online-leveleitä. Katsotaanpas featured levels. Okei. Hei muuten, vois kattoo muuten. Mistä sen nyt oikein? Noin. Auto. Niinku automaattiset levelit, ettei sun tarvitse tehdä yhtään mitään. Vois katsoa, millä mitään. Näin me oon vetänyt 100%. Jos me ei tarvitse tehdä yhtään mitään tässä. Jollakin on ollut vähän liikaa aikaa tehdä tätä leveliä. Hirveä epilepsia tulee varmaan tästä, kun on siinä välttämättä tulee. Mä pahoitin, mitä mä kirjoitan. Mä yritän hallita sitä. Ui, tuossa on sitä vielä. Mitä vaikka tulee? Noniin. Tää on jännä leveli. Okei. Mennäpä kattoo jotain muuta. Ihan semmosia, missä pitää niinku oikeesti tehdä jotakin. Level easy. Okei. Tässä pitää ilmeisesti tehdä jotain. Ei. Luetaan. Kun me hyppästään. The Nightmare en viitti kokeilla normaali. Yritetään tätä. Aha. Okei. Space Travel. Milloin tää on? Siis no mie tykkään oikeastaan näistä leveleistä, siis tykkään näistä leveleistä, missä ei tarvitse tehdä yhtään mitään. Mitä hittoa tuossa sit kävi? Hitto kun... Läpi hexagon. Contract. RM. Ei, vittu tuo on koukuttavaa. Ja sitten autosykli. Nyt
Se oli hieno leveli. Mutta eikä tää episodi varmaan alo olemaan tässä, joten jos tykkäsit, niin paina sitä tykkää nappia, niin nähdään ensi videossa, se on moro.